Hei kaikki! Nyt kerron teille ohjeita, joiden avulla pääsette tekemään minun maailmani PowerPoint-esityksen. Aluksi valitaan tausta. Mene kohtaan Design. Tästä aukeaa valikko valmiita pohjia, joita voit käyttää lapsen PowerPoint-esitykseen. Oikealla puolen voit myös vaihtaa taustan väriä, jos valmis väri ei miellytä. Valmis tausta voi näyttää esimerkiksi tältä. Taustaa voi vaihtaa prosessin missä vaiheessa tahansa, jos lapsi niin haluaa. Sitten lisätään kuva. Mene kohtaan Insert ja etsi sieltä kohta Pictures. Tästä avautuu ikkuna, josta pystyt etsimään lapsen kansion ja valitsemaan haluamasi kuvat. Sen jälkeen paina Insert. Kuva siirtyy diaan. Kuvaa voit myös suurentaa ja pienentää, pyörittää ja siirtää diassa. Seuraavaksi lisätään teksti. Mene kohtaan Insert ja etsi kohta Text Box. Kun olet painanut sitä ja sen jälkeen diaa, tulee laatikko, johon voit kirjoittaa esimerkiksi lapsen nimen. Voit myös vaihtaa tekstin fonttia, kokoa ja väriä. Myös tekstiä voi siirrellä diassa ja pyörittää. Fonttikoko ja värin valikko löytyy vasemmasta yläkulmasta kohdasta Home, aloitus. Sitten lisätään video. Mene kohtaan Insert ja etsi sieltä kohta Video. Avautuu valikko ja valitse kohta Video on my PC. Avautuu ikkuna, josta voit etsiä lapsen kansion ja valita haluamasi videon. Sen jälkeen paina Insert. Video siirtyy diaan. Myös videoa voit pyörittää, suurentaa, pienentää ja siirtää diassa. Sitten muutetaan PowerPoint-esitys videoksi. Mene kohtaan File. Tästä avautuu valikko ja etsi kohta Export. Avautuu uusi valikko ja valitse kohta Create a video. Tässä vaiheessa voit valita, minkä laatuisen videon haluat, mutta mitä parempi laatuisen videon otat, sen isompi tiedosto on. Kun olet valinnut videon laadun, paina Create video. Tästä pitäisi avautua ikkuna, josta voit valita, mihin haluat videon tallentaa. Tekemisen iloa teille kaikille!